5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. Bossia sitten tähän, koska edes panostas. 5, 4, 3, 2, 1. Zuga, you cannot escape the shadows. 5, 4, 3, 2, 1. Five, four, three, two, one. Ihan tän tykkää musta. Five, four. Tän jälkeen sisään. Two, one. Sisään. En aloita. Ready. 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. Älä ottaa vielä. Five, four, three, two, one. Five, four, three, two, one. Liikkuu. Five, four, three, two, one. Järkeä. Five, four, three, two, one. Liikkuu. Five, four, three, liikkuu kans. Two, one. 5, 4, 3, 2, 1. Beaming. 5, 4, 3, 2, 1. Voi ottaa ekstra palloja. Hyvä. Keli ottaa vielä muutamat sitäkin pois. Niin. Spreadi vielä. Mulla on 5 saada. Sisään. Tässä toi on hyvä spawnis. Älä voi ottaa nuo blastit naamaan nyt sit. 5, 4, 3, 2, 1. Äri alas. Tää ajas kulos vielä. Five, four, spready. Three, two, one. Easy bad kulos. Mennyt kerää palloja. Five, four, three, two, one. Five, four, spready. Three, two, one. Jotain jälkeen sisään. Sisään. Mä ruveta. Hyvä. Häri, mä oon tossa. Four, three, two, one. Porkki on yksi just. Mä en ottaa toi ulos. Cannot
Ihan kohta. Hirkki on vielä vähän. Ota vaan. Paano suusta soron. Mä grippaan se. Mä oon liikun, mulla ei tarvi enää peittää. Oi vittu ja kulari. Se järki ulos. Mä otan se. Hilatkaa ihmisiä ylös ja tää seuraava pallo, niin älä ottaa heti. Oota, et se räjähdys on tuolla. Saan se 3 sekunnin päästä. Skitys. Heti asiakko tarvinnut. Onks gateway? Joo, gateway tarvii 6. Rupti. Pikku. Flashieri, mä rakastan. Voi tulla adi. Vähän liian aiks. Ruptit. Viime. Viime päälle kunnon. Siirreltä. No mä otin ylimäärät tossa, mut parempi se kuin että se olis vahingossa. Yks viime vielä. Leipikko. Se on eri alas. Tää on pikku editit. Mä en orbittu. Juu, en mä ees päässyt. Spreadin. 35 stackia, mut kyllä mä pärjään. Sisään. Ottakaa mut pois. Mä nukun. Sisään. Ja aika kauas tänne. Railis, seitä mulle. Kaikki edin. Ota se bossi sinne päin sit, kun sä tohon. Spreadin. Mä en oo tää ulos vielä. Tulee 20 pillon vasta. Ready. Oot ready tunnon. Yes. Mä otan oman kuulari. Ulos. Mä otan easy patch ulos. Ota se järki nyt. Se on tossa bossin takana. Mä olen. Exobark. Jep. Nosta irkki vaan. Heti innervoita. Nosta irkki. Sisään. Mitä on se? Pitäisikö ignorea? Ulos. Ei, ota, että adi. No, minne bossi kuolee. Bossi vaan. Tämä kaapi mulle se edelleen. Ottakaa helaa kivet, jos on käyttämä. Älä ottaa romppane ulos. Joo, älkää ottako nää porukkaa ulos. Tulee liikaa. Jeeem. Jeeem. Kato ne se. Joo, masteri hyvä. Ja artifact poweri. Mun oli hakee coinit, mutta mulla oli onneksi yksi coin viimeiseltä. Kato nämmin, mitä mä coinasin. Katsotaan, se on sama. Master ringi collection, niin tuli... Taas tuli toi vitu ringi! Vittu, se chesti ei oo olemas. Bagi repussa, missä on master ringi.